No terve puu. Mä oon hieman vinos. Kuvausryhmä ei oo. On tehnyt tuota. Niinkö minä? Näynhän minä siinä. Minun pitää aina näin minä, helvetti. Joo, tosiaankin, niin nyt on sitten uusi aika astu metsämanin tontille. Eli nyt on sitten sähkösaha. Tuolta Kiuruvuen Metsolasta hommasin, niin sähkö. Tai tämän akkusahan. Akkusaha, ei roikkasaha, vaan johdoton akkusaha. Näistä on paljon puhuneet. Niin pitää nyt kokeilla, vaikka minä en näistä uutuuksista hirveästi ole innostunut. Ennen nykyään, mutta kun tämä nyt liippoo tässä tuota ommoa alloon niin sanotusti läheltä, kun tästä nyt kaikki puhuu. Vauvasta vaariin sähkö akkusahoista, niin tuota kokeilla. Eli tämä on Steelin pieni 120C, MSA 120C akkusaha. Tosiaankin Kiuruvuen Metsolasta hommasin ja tuota varmaan monet tämä hintapolitiikko, mutta kysykää tuolta Jounilta. Jouni antaa teille hyvän tarjouksen sieltä sahasta. Niin tuota, jos tämmöinen kiinnostaa, ja onhan sillä Jounilla paljon muitakin moottorisahoja, pienkonneita ja vaikka mitä siellä, niin mutta käykää samoin. Nyt sanon tässä, niin joku kyseli, että voisiko tehdä hakkuutekniikasta niin videon. Mutta siellä olisi Kiuruvuen Metsola YouTube, Kiuruvuen Metsolalla on nettisivu, mutta myös YouTube-kanava. Niin käykää, siellä on ammattimiehen tekemä, Jounin tekemiä noita kuatovinkkejä ja tuota hakkuutekniikasta vinkkejä. Minäkin olen käynyt kahtomassa siellä. Siellä on ihan ammattimiehen tekemiä, niin kuin Jouni niin on tuota ammattimetsuri ollut ja tekee se nytkin, että arboristi homma. Tosiaankin Jounilta tarjosta tämmöstä sahasta kyseli ja pyysi ja tuota, tässä se nyt on sitten. Mitäs tästä nyt voisi sanoa? Kevythän tämä on kyllä. Käyttökytkimiä tässä ei hirveästi ole. Tässä on, tämä vipu on tuota, tällä kiristetään laippa paikalle. Otetaanpas tuo laipan suojus pois. Tällä kiristetään laippa. Ja tämä, kun löystytetään, niin tällä saadaan tuo ketjun kirreys niin sopivaksi. Eli tällä kiristetään ketju ja tällä kiristetään sitten laippa kiinni. Noin. Muitahan tässä ei hirveästi olekaan. Akku on siinä. Akussa on tuosta, kun painaa nappulo. Perkele. Joko se kylmäksi meni tuo akku? Eihän nyt vielä keninä sahatakka. Täällä on nimittäin pakkanen tällä hetkellä. Joo, ei kyllä se täyttä, se näyttää. Joo, täysakku. Täällä on nimittäin tällä hetkellä on nyt otollinen sahakeli, eli tuota pakkasta on tuota otollinen savottakeli. Sittenhän tässä sähköliipasin on, tuosta liipastetaan tuota painetaan, niin se lähtee sitten sahaa. Turvakatkaisi on tuossa kyleessä. Sitten tässä on ketjuöljyvä, tähän pitää edelleen tankata. Tuossa on semmoinen kurkistusikkuna näkyy, jotta onko siellä sitä mitenkään paljon. Muutahan tässä nyt ei ihmeellistä olekaan sitten. Akku on nyt kuljetusasennossa, eli se ei lähde sitä pois. Tuosta kun painetaan se irtoo, noin. Painetaan takaisin. Kun pannaan ihan sinne kaksi naksausta ihan pohjaan, nyt on virta pian. Noin. Mä oon tosiaankin pienin Steelin akkusahoista. Katsotaan nyt, jotta. Mutta nyt minä tuossa on tuota harvennusta vielä vähäsen. Minä raivoin ja siinä nyt muutama kuitukeppikin tullo, niin kokeillaan tätä nyt. Näin itse asiassa aika vähän löytyy tämmösiä, jossa niinku oikeesti savottoo tai tuota. Tai no, yleensä on semmoisia, että jos se telineessä katkotaan puita. Niin kokeillaan, että minä vähän tuossa muutaman puun
tien ja vähän karsi ja raivu on tuossa. Niin kokeillaan tätä nyt. Mitenkä mitään sanoo tiili? Nämä tiilin sahat on vähän semmoisia, että mulla ei ole oikein nämä kätteen antaa tunna milloinkaan. En jotenkin kolohon tuntuisia on ollut. Mutta tämä nyt on kyllä ihan eri maata, mutta ei kiitellä ennekä sahata. Kokeillaanpas nyt sitä. Nyt sitten kaikki asennossa seiskee. Tullut ensimmäinen. Nää tämän lyysin heitän pois ja sitten kuatuu ensimmäinen akkusahapuu, minkä minä olen kuotanna. Ja mikä tällä kontilla on akkusahalla, tontilla on akkusahalla koska kuove. Eli historia on nyt tulossa. Hetken kuluu. Mä löysin heitän pois. Jaha, seitä selää. Tuo on tosiaan. Menepäs sinä. Perkele, elä kameran pian. Mulla on toinen kamera. Se. No seihin se kuohdu. Kyllä siellä puu katkesi ainakin vanhan leppän. Leppänen lentää, perkele. Kärsittää. Niin se vaan vinkkuu tiili. Teräketty öljy hiukan tuoksu. No on. Niin on leppäsiä saada. Nyt otetaan tuolta tuo leppä. Tuo leppä on tuossa. Leppäkeppi saadaan. Jaha, seuraava poti. Eikä mennä saa tuon kameran. Kameran kappele. Perhana, viilin kuut. Kevythän tämä on. Kyllä se uppoo, mutta ei se hirveästi kärsi painattua kyllä puu. Siitä sen kun selälle.
tai tuosta noita raivata. Ja sitten otetaan joku kuusi puu, eli tannepaumitus, jos virta riittää akuus. Kun kamera. Ja sekki kamera. Tannebaumia tuossa. Joo, tässä mun pari tannebaumia. Tannebaumia tänne. Pas tuosta. No, en. Jännä niin tuonne nahne. No. Eikö sitä mennyt tuon ketjuja? Nahnikkaijan. En tulla kasvana tuonne helvettiin. Olen mennäpä perset. En mene siihen kyllä mihin pitää. Perkele. En mene siihen mihin pitää. En vaikka itkisi perkele. Siinä on tannebaumia. Yks tannebaumia. Kaikki tämä oikeastaan ihan hyvin tähän. Tämä on nyt tämän karsinnan tällä. Mitenkä tannebaumin karsi? Teränoppeesta tässä pienimmässä on aika hias. En mä niinku ammattimetsurin työ, eikä tätä toki ole tarkoitettukaan. Ideana olisi vähän se, että traktorissa pitäisi mukana, saisi patulat semmosia tai raivata jotta. Pensasaha on vähän hankalaa kopissa pitten mukana, mulla piehän ruppee koske. Pensasaha. Ja jos isä haluaisi tehdä, kun huostaa aina, että pitäisi vähän raivoilla, niin tällä olisi hyvä aina semmoisia pikkusen käydä aina. Ei tarvitse repiä käyntiin, niin sahailla kun kevyt on, niin se on tässä nyt ideana. Katsotaan nyt, tullaanpa nyt kokkeisiin.
Kokkeen tuo aina kuolemassa tämä kyllä. Perkele sinne mä kameran. Minä kuon, että osso me. Tällä tavalla muuten asia. Perkele! Kovetahan toinen tannebaumi, mennäkö se tuohon sammareikki. No perkele. On sinne vielä. Tällä on latva kiinni tuolla helvetissä, niin se ei lähde. Perkele sitten, en lähde, en helveti. Teitä tuolla tannepaumi, isi. Tannepaumi jäi kiinni sen. Hyvä. Tannepaumi! Anna pörkele sitten! No, siinä on tannepaumi tuo. Se tulloo kuitukeppi. Perkele. Tuosta katkaista vaan poikki. Tuolta se. Heitä tuli kuitukeppi. Opas lisse, onko... Katsotaanpas paljonko on akussa virtoa nyt, kun on kuovattu tannebaumia, niin onko paljon virtoa tannebaumia, kun on tuota. 2. Eli ei täällä hirveän kauan kyllä saa. Tuolla olisi yksi tannebaumi. Tuossa olisi pieni tannebaumi, olisi tuossa. Köhöttämme. Perkele. Tuossa olisi pienempi. Entin ei tuonne, ei tuolla tannepaumi. Tannepaumia tuota tarvii. Tuolla olisi tannepaumi. Perkele. Tuossa on kyllä vikkainen tannepaumi. Taitaisi olla tuossa. Siinä olisi yksi vähän isompi tannepaumi. Tuonne päin juntoiseen tannepaumi. Thank you.
tannepaumi siinä. Laitanpa riittääkö virta tuohon tannepaumi. Tuonne päin puuhun. Onnekö se, mitenkä pitkä se on verta? No terveen pitkä. Tuohon. Hiljastahan tämä hiljaisen viikon sanan. Ja voi perkele, kun löydettiin tältä sahaa. Äikö vielä kiinni. Vielä jää. Siitäpä se. Tarvata siitä sitä, riittääkö vielä virta? Riittääkö vielä kapasiteetti? Katsotaanpa, riittääkö vielä virta? Yksi on ennen. Katsotaan, riittääkö vielä. Saattaa olla, että nyt loppuu kesken karsinnan. Mä kyllä vaattiin toisen akun ainakin. Ei tässä sahassa itsessään kyllä niin toimivaa tuote, mutta rajoitus on. Pien rajoitus siinä on. Se jääpä sinne kiinni. Siitä tullo. Koitukeppi tullo sinne. Ja tuosta katkaista jo pois. Mä karsin tämä ensin. Tuosta pois. On tämä ihmeellistä hiljaisuudessa niin sahalla kun ei pensakoneen niin huuva. Erikoinen kokemus ainakin. Very special experience on tämä. In the live audience, in the live audience, lähes olevan yleensä peleissä. Helvetti. Elä nyt mene sinä sinne. Kamera on jo niin vauhissa jo kytkessä, jotta
Kyllä minä menen. Kurpelo sitten. Nyt roppaa verta loppu. Jaha. Nyt sinä vilikkuu yks. Eli nyt se on akku alkaa olla tyhjä. Saha sinänsä on näppärää käsitellä. On tämä kun niin pienkokoinen ja kevyt. Yhdellä käellä pystyy tällä tavalla. Tämä akun kesto on kyllä siinä mielessä, jotta tuommoisessa satunnaiskäytössä ei varmasti, mutta niin kuin tässäkin nyt kun on tuossa, mä jatkuu tämä, näyttämään tuolla patun ajan tähän ja tien sen kyllä sille ja tuolla naarvalla. Tai tulipahan nyt kokkeiltua. Niin tämmöisessä se kyllä, sanotaan pari kolmekin akkua pitäisi olla. Todennäköisesti tulen tilloamaan vielä yhden akun tähän kaiken varalle. Sinänsä tämä saha kyllä on hyvin toimiva. Purro kyllä hyvin tämä ohut ketju. Niin tuohon mikä Rollomatic Mini tämä on. Niin moneko tuuma akku kun tuo tämä on? 12 tuuma. Mikä tämä? Mikähän liittyy? Tosiaankin pienin stiilin, eli MS-120. Stiilillähän on myös isompia noita, ja tähänkin isompia akkuja suotavana, joilla sitten tuon voit oikeastaan katkaista pois. Ei kun tuostahan se. Noin. Niin katkaista se nyt, ei ole virtapiä. Muuten tämä saha on hyvin näppärä käsitellä, kevyt. Ei juurikaan niin sop yhdellä käellä pitää sitä. Eikä tarvitse repiä käyntiin. Akun kestosta on, muutama puun sain tehtyä, joitakin puita. Koska tämä akku, tämä oli kyllä laturi ilmoitti, että se ei kauan ei ladana, melkein täydessä tämmissä oli, kun tämä tuli. Ja lämmin akku, minä tuvasta tulin suoraan sahan kanssa tähän. Niin tämä ei tämä niin kuin kylmentynä tuo akku, mutta saattaa olla, että tulevaisuudessa tuo akku, kun latto on muutamaan kerran, niin se tavallaan rupeaa, kun se on varastossa ollut, niin voi olla, että se rupeaa paremmin pitämään sitten. Tätä on taas se kapasiteetti niin parannut. Tosiaankin nyt on vähän pakkasta on. Tänä aamuna 2-13 astetta oli. Nyt tulin päiväisellä tähän mehtään. Niin voi olla, jotta seuraavan kerran niin jo sitten vähän paremmin.
Mutta se jääp nähtämässä. Sinänsähän nämä liion akut, niin näissä ei muistiominaisuutta ei ole ennen. Eli näitä nyt saa vaikka vaijona ladata tai tuota sillä tavalla. No voi olla, että seuraavan kerran vähän parannuu tuo akkukesto, kun nyt kunnolla lattoo, kun se mennöi tyhjäksi. Ja sitten lattaa sen täyteen, niin tullaan se sykli. Mutta se jääpi nähtäväksi. Sahassa sinällään ei ole toimivaa tuote niin kuin stiilin sahat on. Tai luulisi stiili olevan, koska on niin pitkäaikainen valmistaja. Omaan kätteen nämä stiilit ei ole oikein käynyt, mutta tämä kyllä tuntuu, että mä oon melkein kuin leikkisaha. Mutta tuommoisen raktorin mukana semmoisen satunnaisen, tai tuommoisen raivuokseen ja satunnaisen homman, niin todennäköisesti, mutta päivitetään tästä noita kokemuksia vielä. Mä olin vasta tämmönen pintaruopasu. Tää tuo toinen akku vielä Jounilta tinkiä minun. Niin tuota, ois niinku sillä, että sais semmosen, mihinkähän aikaan, eipä tullut merkittyä monenko aikaan, minä kysyn näistä videon koodauksista, milloin minä sahauksen aloitin. Kello on nyt 20:03, näyttää lahjakas ja laadukas, lahjomaton ja laadukas rohjen näyttää. Se oli ehkä jotain siinä 2:30, varttia vailla 3, kun minä tähän tulin. Olisikohan 1.5 tuntia semmoista tehokasta. Jos olisi niin kuin dolmarilla, niin saisi nyt vielä jatkoa. Tämmöisessä dolmari kuluttaa aika vähän bensoa, niin saisi vielä jatkoa tuota hurumykket. Siinä mielessä toisella akulla, niin silloin tuli suurin piirtein dolmarin tuo käyttö. Tai tuota käyttöaika on suurin piirtein niin kuin dolmarilla. Mutta muuten tämä, mutta päivitetään kokemuksia ja katsotaan, miten tämä pello. Mielenkiintoinen kyllä, ja tuo hiljaisuus. Mulla on, ei ollut käytännössä korvilla, ei ollut nämä kuulosuojat, oli vaan tuolla tavalla tuossa. Niin ei tämä niin kuin todella hiljasta. Puut kuatuu eikä kuulu mitään. Mutta semmoista. Ihan mielenkiintoista nähdä, miten tämä tulevaisuudessa pelittää. Todennäköisesti raivaushommia tulla taivikossa tai muuta ja raktorin mukana, niin tämä tulloo olemaan. Mutta semmoista. Eli nyt tuli nykyaika sitten tänne metsämanin kippaan. Viimeisellä ryömi pikkuhiljaa. Tämän verran, en tiedä, ei varmaan enempää tule, mutta tämän verran.